usko itseäsi ja se, että jos ihmiset ei ymmärrä sua siinä hetkessä, niin se ei tarkoita, että ne ei tule ymmärtää sua ikinä. Ihmiset myös ajatteli, että koska mä niinku räppään ja mä oon mimmi, niin mun tarvii olla tosi niinku semmoinen kovis ja kova. Ja kun mä oon superherkkä ihminen ja mä tykkään nauraa paljon ja näin, niin sit jengi ei pystynyt ymmärtämään, että ne kaikki puolet voi olla musta niinku yhtä aikaa.